Koko ajan pitää tarkkailla tilannetta. Maahan. Hyvä. Odota. Maahan. Maahan. Vasen. Maahan. Hei! Ja huolta lampaista. Se käänti ne sen takia, kun sillä on ahtaat ne plänkit. Nyt pitäisi saada... Sanopa pois. Pois. Uti pois. Tiukempi vääntö siihen käskyttämiseen. Ja maahan. Maahan. Siitä suoraan. Odota. Maahan. Ne meni jo. Hei, down. Ai. Katoppa missä kummalta puolelta laitat. Oikea suunta on parempi. Sano pois. Pois. Ja oikea. Tuo pois on aika hyvä. Pois. Niin kun se osaisi oikealla äänensä vielä sanoa Niin, silleen oikeassa pois. paikassa. Niin. Silloin kun se lähtee kaventamaan, niin sitten tulisi pois. Pois. Ei sinne suuntaan. Niin. Nyt pitäisi mennä niin paljon pois kuin vaan ikinä lähtee. Nyt mene pois. Se ei ole pois. Uti pois. Sieltä on nyt kauhean tiukka. Maahan. Hyvä. Vai. Nyt oikea. Tai. Oikea. Oikea. Tuo pitää hiljentää tuo koira tuolla. Joo. Onko vaikka siihen, jos ei se tuossa osaa olla hiljaa. Käskytä. Siellä ootat vaan jotain, Joo. jotain No niin joo. Hyvä. ihmeellistä. Oikea. Oikea. Pois. Oikea. Pois. Oikea. Pois. Ja maahan. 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 Parempi. Ei ole. Elä sano sitä hyvää, koska se tarkoittaa ajamista. Joo. Se kehut sillä ja sitten se lähtee tulemaan. Nyt pitää mennä vasemmalle. Pois. Pois. Ei. Maahan. Tule tänne. Pois. Ei jos. Ei. Maahan. Maahan. Se oota vähän naputa niitä Odota. lampaita, että ne lähtee väistää sinun jaloista pois. Se on tavallaan antanut niiden tulla siihen. Nyt pitäisi mennä oikea pois. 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 Oikea. Pois. Pois. Hyvä. Ja siitä suoraan. Feidu! Tänne. Noniin. Maahan. Elä käännä selkää niille lampaille. Se et voi tietää milloin ne tulee pois. Pitikö koira laittaa häkin sisään? Joo, jos sä haluat ne ulos sieltä. Mitäpä sitä? Hei. Ihana. Noniin. Hei.